Nice. Awesome. Sarto ei nyt tänään skale. Vai miksi sä olit tuolla? Ei mä kävin tuomaroimaan Lappeenrannan puille. Eihän ne nyt uusina kaverina saa tuomaroimaan. Ei tietenkään. Hyvä, että tuli nauhalle. Hyvä domaa, tää on netissä tänään. Pieni. Pieni piikki. Joo. Nice! Kardaani! Tossakin on mun... Ei, tossa on Freitin kardaani. Sehän meni meidän viime. Ei, kun ei oo Freitin kardaaneja. Niin juu, tässä on ihan samat kardaani kuin noilla kahdella. Tuo on kivikko vaan oikein. Joo, kun se menee oikeeseen kohtaan. Ja sit jos siellä vielä Jonilla ja Teemulla semmosia kerran lähteneitä, niin ne hajoo sit puolet helpommin. Koetaks ponnit? Ehdottomasti. Jau! Sieltä. Älä nyt vaan mulla. Läpi olis. Hajaa. No. Ui. Olemme sen Jussi työstää. Puller eli niinku vetäjä. Sinne. Mäne sinne. Mäne. Kolme. Anteeksi. Piti pysää, mä käyn tuon rekka takaa gagalla. Hoita nyt toikin. Tehän nyt ton kiven takaa. Samalla kuin tuo jäsen. Molemmilta kiviltä. Niin sä tiedä, kun sä viet. Eikä. Hyvin tulee. Suoraan. Nyt tänne päin. Ei osu, anna tulla vaan. Mitäs aikaa? 3 minuuttia. Ei kai siis mitään. Saa siitä kuulostella vielä viimeisellä halua. Täältä näin. Etupäin. Niin kuin sitä kiveä pitkin. Mitä sä nyt teet? Kyllä se tulee. Siitä vaan. Hyvä. Onko puhdas? Joo, puhdas suoritus. Puhdasta. 2, 2, 5 ja aikaa. Mikäs siinä sitten?